oon Karoliina. Teen visuhommia nimellä Oka, VJ Oka. Kierrän erinäisillä klubeilla ja tapahtumilla tekemässä reaaliaikaisia musiikin visualisointeja keikkaluontoisesti, friikkuhommia. Prosessi on se, että mulla on valmiina kirjastovisuaalia, mitä mä käytän silleen universaalisti mun keikoilla. Ja sitten mä saatan niin kun keikkakohtaisesti valmistella jotain materiaalia ihan omaksi ilokseni tai sit asiakkaan toivesta. Sitten mennään paikalle setuppaamaan, varmistaa, että kaikki toimii. Ja sitten itse keikalla niin ihan silleen lonkalta tietämättä, että mitä soundia sieltä tulee. Paitsi ehkä suurin piirtein mitä genreä, niin sitä sitten visualisoidaan ihan tälleen spontaanisti. Mä ekaa kertaa 2015 menin semmoisiin bileisiin stadissa, jossa mä näin visuaaleja. Ne ei ollut liveä, mutta siitä niinku tajusin, että on olemassa tämmönen niinku ihan oikea niinku positio ja juttu, että on joku henkilö, joka livenä visualisoi musiikkia. Ja sit vaan niinku jäi mulle moneksi vuodeksi niinku päähän pyörimään, että tää kiinnostaa. Miten mä ponnistin tuolta niinku alakulttuurin kautta ja siellä ei ole niinku about mitään hirveän ihmeellisiä vaatimuksia. Että kunhan nyt ehkä niinku, et liikaa valaise sitä tilaa niillä sun visuilla riippuen, että mikä se tuppi. Niin oli tosi easy vaan alkaa niinku sillain about stressittömästi niinku hakea sitä omaa tyyliä ja kokeilla juttuja. Ja myöskin tää paikallinen VJ-kulttuuri on tosi semmoinen vastaanottavainen ja auttavainen ja kaikki jeesaa toisia ja niinku keikkoja tarjotaan suuntaan ja toiseen, että jos ei itse pysty ottamaan niitä. Ja oli kyllä tosi mukavaa astua tähän skeneen. Mä oon luova ihminen, selkeästi, mutta pitkän aikaa ehkä mä niinku hain sitä mun omaa niinku mediumia tai sitä kanavaa, että niinku, miten mä ilmaisen sitä ja miten mä haluan niinku tuoda sen ihmisille esille. VJ-hommissa on mulle silleen tosi suuri merkitys niinku ilmaista sitä mun filtteröimätöntä luovuuttani. Ja se on ollut tosi ihanaa, että jengi on tykännyt siitä ja se on vastaanotettu niin hyvin ja että sitä halutaan hienoihin tapahtumiin. No jokaisella VJ:llä on tietysti tosi omentakeinen tyyli tehdä tätä hommaa. Et mun tyyli se on aika minimalistinen siinä mielessä, että mä en ihan hirveästi niinku sekoittele kerroksia ehkä siihen. Ja on tosi semmoinen yksinkertaistettu niinku väripaletti. Et pääasiassa käytän vaan ehkä 2 sävyä, sit paljon mustaa ja niinku valkoisia aksentteja. Mä oon löytänyt itselleni semmoisen vähän tietyllä tapaa niinku ehkä puoliautomatisoidun tyylinkin, että mä niinku manuaalisesti toki valkkaan sinne sitä kamaa siihen niinku hetkeen sopivaa visuaalista matskua, mutta sitten mä käytän paljon audioreaktiivisuutta, niin sit aika monesti mä pystyn niinku vähän vaan jättää sen hetkeksi tekemään sitä omaa hommaansa, mutta tietysti sitten hakkaan siellä jotain strobonappulaa paljon, riippuu tapahtumasta. No siis ylipäätänsä niin kuin VJ-hommiin ja niin kuin visuaalisen sisällön luomiseen voi niin kuin inspiroitua ihan mistä tahansa. Et niin kuin jokapäiväisestä elämästä tai jostain abstraktiosta tai ihan mistä vaan. Et siihen on niin kuin taivas rajana, et mistä voi hakea inspiraatioa. Mutta tietysti niin kuin omat kollegat ja muut niin kuin, paikallisen VJ-kulttuurin niin kuin jäsenet, tekijät, niin on aina suuria inspiraation lähteitä. Et ihan alusta alkaen ihaillut paljon, mitä nämä henkilöt tekee ja nähnyt siistejä juttuja ja just senkin takia sit halunnut lähteä siihen, kun tuntuu jotenkin omalta väylältä se niin kuin itse ilmaisu siinä. Joitakin vuosia takaperin oli semmoinen suvanto, että ei oikeasti ollut kuin joku pari tekijää ja ne oli niinku koko ajan buurattuja. Nyt on meneillään kyllä ihan niinku huomattava buumi, mikä on tosi jees. On
ollut yhteisössä semmoinen fiilis, että mitä enemmän VI:tä tulee, niin sitä enemmän keikkaakin on. Vielä ei olla semmoisessa pisteessä, että niin kuin olisi ylisaturoitu ehkä, ainakaan mun mielestä. Siinä on jotain tosi erityistä mulle niin kuin se yhteys siihen musiikkiin ja että siihen mun visuaaliseen taiteeseen tulee niin kuin tämmöinen audioelementti. Se on tosi kiehtovaa. Siinä on se hetki, mihin sä oot liimautunut ja se musiikin jatkumo. Ja sitten sitä niin kuin, sen DJ:n tai artistin niin kuin rinnalla niin kuin rakennat sitä tarinaa ja luot aina vaan uusia niin kuin maailmoja siihen hetkeen. Tuntuu vähän, että ehkä yleisesti elämässä on vaikeakin olla silleen läsnä hetkeen, niin toi on semmoinen niin kuin, ehkä jollain tapaa terapeuttistakin olla niin sidoksissa siihen hetkeen ja luoda siihen aina jotain uutta. On mielestäni tosi hienoa niin kuin tuoda ihan uusi leveli niin kuin niihin tapahtumiin, tarjota se visuaalinen ärsyke siihen niin kuin sen soundin ja liikkeen rinnalle. Että sulla on niin kuin sun kuuloaisti, sulla on sun fyysinen aisti, mutta sitten saat vielä niin kuin sen visuaalisen niin kuin nannan siihen. Ja tästä mä aina puhun, niin kuin, että pyhä kolminaisuus. Että se on niin kuin VJ sulkee sen ympyrän. Niin se on tosi siistiä tarjota voimakkaampi kokemus näille ihmisille. Onhan tää kivaa. En mä tätä muuten tekisi. About ainoa asia, mikä mua on tässä elämässä niin kuin kiinnostanut oikeasti tosi intohimoisesti taukoamatta. Tehnyt tätä nyt tässä vaiheessa niin kuin 1,5 vuotta. Että se on niin kuin tärkeä pointti, että on silleen suht raakile, mutta niin kuin tässäkin ajassa ja joidenkin mukaan pitkälle päässyt vissiin. Tää sekaan vaan ei ole hirveän vaikeaa aloittaa, varsinkin alakulttuurin parissa on inkua tekijöille ja paljon hyvää niin kuin leikkikenttää, missä saa vapaasti kokeilla ideoitaan ja petrata taitoja. Et sieltä on tosi jees ponnistaa ja mukava työympäristö.